Päivää katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään testataan Nortent Lavvo 6 kotateltta titaanikaminalla. Nukutaan tässä yksi yö ja jutellaan tuosta teltasta ja kotatelttailusta ylipäänsä. Video on tehty yhteistyössä mökkimies.comin kanssa. Ihan alkuun tietenkin pystytetään teltta tähän paikalle. Mä kerron siinä pystyttäessä samalla vähän miten se homma menee. Tervetuloa mukaan tänään. Pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut, ja nyt lähdetään pystyttää telttaa. Käydään tietysti alkuun näitä pakasee vähän läpi, mitä nämä pitää sisällään. Tää telttahan tulee perushinnallaan ihan pelkän sen ulkoteltan kanssa, ja sit sitä voi täydentää halutessaan ostamalla siihen sen maavaatteen plus sisäteltan. Linkkaan näitäkin tuotteita vielä tuonne videon kuvauskenttään. Tänään mulla on mukana siis tää perusulkoteltta ja siihen lattia ja myöskin titaanikamiina. Tää itse teltta on kokonaispainoltaan 4,2 kiloa. Materiaali on Sil Nylon, joka on kevyttä ja kestävää materiaalia. Poikkeuksena aika moniin muihin Sil Nylon telttoihin, niin tää teltta on käsitelty sillä silikoonilla molemmilta puolilta telttaa. Jos haluaa tehdä tästä kevyemmän version, niin ilman maakiiloja ja sitä keskitolppaa, niin tää painaa 2,8 kiloa, mutta se nyt on sitten minkälaista käyttöä sille ajattelee. Suomessa ainakaan ei voi ilman maanomistajan lupaa katkoa puita ja tehdä keskisalkoja tosta noin vaan. Tää on kuitenkin 6 hengen teltta noin periaatteessa. Kaminan kanssa sanoisin 3-4, silleen 3 mukavasti, 4 mahtuu nukkumaan ihan ok. Niin tätä reilu 4 kilon painoa kuitenkin on helppo jakaa sitten yöpyjien kesken. Kiiloja on 30 kappaletta, joka mahtaa tarkoittaa sitä, että tää laitetaan sieltä helmasta kiinni 20 kiilalla. Useimmissa kotateltoissa on ehkä 10 kiloa, vähän enemmän. Tää on tarkoitettu ehkä semmoisiin niin kuin vähän vaativampiin olosuhteisiin. Ja silloin kun tässä on noin monta kiilaa, niin se teltan muoto on myös vähän pyöreämpi, jolloin se on virtaviivaisempi ja tuuli ei ehkä ota niihin seiniin niin paljon, mutta tosiaan 20 kiilaa teltan liepeisiin, ja sitten tässä on vielä tuulisempiin olosuhteisiin tarkoitetut 10 myrskynarua, jotka kiinnitetään sitten tonttiin kiiloilla myöskin. Sitten on se maavaate, on pakkautunut näinkin pieneen. Mä en ole nyt varma, oliko tää 700 grammaa. Mä laitan sen tohon ylös, sen tiedon vielä, mutta on hyvin pieni ja kevyt tuote tääkin. Sitten on keskisalko, on alumiiniputkea. Ja sitten on tietysti itse teltta, johon käydään käsiksi seuraavaksi, mutta sitä ennen näytän vielä pikaisesti tämän kamiinan. Tää on vähän tällainen niinku pikkasen läppärilaukkuu, pienempi laukku, mihin tää kamiina on pakattu. Ei ole todellakaan kovin tilaa vievä eikä myöskään painava. Kamiinan kokonaispaino on 2,7 kiloa. Sitten on piippu, on pakattu tällaiseen pieneen pussukkaan. Se on se rullapiippu, katsotaan sitä kohta tarkemmin. Tässä molemmissa paketeissa on tällaiset remmit, joilla tämä voi kiinnittää rinkan ulkopuolelle tai johonkin mollekujastoon tai vastaavaa. Eli näitä voi ripustella sitten kantolaitteeseen. Ihan alkuun tietenkin tehdään päätös siitä, mihin suuntaan sä haluat, että nuo oviaukot osoittaa. Niitä on 2 kappaletta symmetrisesti teltan molemmilla puolilla. Toisessa niistä tietenkin on sitten kamiinapuoli ja toinen on sitten se toinen puoli, missä esimerkiksi nukutaan. Lähdetään pystyttää telttaa ja aloitetaan nimenomaan siitä kamiinan puolesta, jonka mä tässä tapauksessa haluan tohon suuntaan, ja sitten toinen takaovi on tuonne toiseen suuntaan. Mä aloitan nyt vaikka kasaamalla tämän keskiputken tästä ensimmäiseksi. Mä oon nyt muutaman kerran pystytellyt tätä telttaa, ja mulle on jäänyt sellainen käsitys, ja mikä on munkin mielestä ihan hyvä tapa, on säätää tämä keskiputki toiseksi alimpaan asentoon. Ja etsitään tästä teltasta ensin tämä kamiinan läpivienti kohta, joka siis osoittaa tonne päin, ja toinen puoli on sitten toiseen suuntaan. Ja tässä läpiviennin edessä on se toinen ovi, ja oven vetoketjun alapuolella on lenkki, mihin laitetaan ensimmäinen kiila. Ja toinen kiila laitetaan tasan vastakkaiselle puolelle oven vetoketjun alapuolelle. Tätä ei vedetäkään ihan kireelle. Tässä kohdassa kiila laitetaan lähemmäksi ensimmäistä myrskynarua, joka on tässä samassa linjassa tämän teltan kanssa. Seuraavaksi laitetaan 2 kiilaa lisää näin päin vastakkaisiin kulmiin, ja kun näitä kiiloja on 20 kappaletta, niin lasketaan näitä lenkkejä tästä kiilasta eteenpäin ja laitetaan 5. lenkkiin seuraava kiila. Ja nämä 2 laitetaan tiukalla. Sitten seuraavaksi otetaan tämä keskisalko ja mitataan tällä teltan keskikohta. Käytännössä otetaan tämä meidän ensiksi laittama kiila ja laitetaan toi keskisalko osoittamaan vastakkaista kiilaa. Kävellään tänne toiselle puolelle. Tarkistetaan, että tämä on suurin piirtein yhtä kaukana niin kuin on.
tässä tapauksessa. Ja sitten vielä nämä vastakkaiset. Tää heittää sille ehkä 5 senttiä ja sitten vielä 4. Sitten ei muuta kuin isketään loput kiilat. Näppärä ihminen päässä laskee, että 16 kiilaa vielä tarvitaan. Ja näitä voi alkaa tykittää tästä ihan järjestyksessä. Sitten semmoinen vielä tästä, että tässä on sekä sisä- että ulkopuolella tällaiset liepeet. Talvellahan nämä toimii lumiliepeinä, eli näihin voi kasata lapiolla lunta, jolla estää sen tuulen pääsyä tonne teltan sisälle kautta sitten vähän tukee tätä telttaa, jos olet jossain avotunturissa tämän kanssa. Ja sitten sisäpuolelta toisaalta, niin siellä on myöskin lieve. Eli sitten kun se laitetaan se maavaate siihen, niin tämän saa sen maavaatteen avulla lähestulkoon niin tiiviiksi hyttysten osalta, koska tässä on kaikki luukut, tuuletusluukku mukaan lukien, niin on verkotettu hyttysverkoilla. Tämä saa ilman sisätelttaakin aika mukavaksi, vaikka olisi paljonkin hyttysiä. Ja tosiaan, jos kuvasta näkyy, niin täällä on hyttysverkko tässä niin ovessa. Sen voi avata tässä vaiheessa. Ja tämän kaminan läpivienti on tosiaan toteutettu niin, että siinä on tämmöinen täysin sateen pitävä läppä päällä, jonka voi tietenkin jättää siihen kiinni, jos ei ole tarkoitus kaminaa käyttää. Mutta tässä tapauksessa avataan se ja pistetään rullalle. Tämä teltan ihan huippu, mihin tulee toi keskisalon yläpää, on vahvistettu dynaamalla. Samoin dynaamalla on vahvistettu kaikki noiden lenkkien ja myrskynarujen vahvikkeet. Tämä keskisalko jo tietenkin oikein päin, silleen, että se säätövara jää tuonne alapuolelle. Sitten vähän keleistä riippuen, niin voi laittaa noita myrskynaruja kiinni. Välttämättä ei tarvitse ollenkaan laittaa, jos ei ole tuulta luvattu ja näin poispäin, mutta mä nyt näytän ihan videonkin takia. Näissä on hienoja yksityiskohtia muutenkin tässä teltassa. Muun muassa nämä myrskynarut on tällaisessa lenkissä. Kuten tuossa tuli äsken todettua, niin tässä teltassa on muutamia tosi pitkälle mietittyjä hienoja yksityiskohtia, pikkujuttuja, mitä löytyy melkein jokaisella käyttökerralla. Yksi niistä on tämä teltan tuuletusluukku, ylätuuletusluukku. Siinä on tämmöinen vetoketju tässä hyttysverkossa, jolloin tavallaan tämän metallirivan, joka pitää tämän tuuletusluukun avoimena, niin sen pääsee laittaa täältä sisäkauttakin kiinni. Ei tarvitse mennä tuonne johonkin lumimyrskyyn sitä säätämään. Sitten pistetään seuraavaksi lattia paikoilleen. Tässäkin on yksi sellainen aika hyvin loppuun mietitty pieni käyttöhelpottava yksityiskohta. Tämä kiinnitetään tosiaan lenkkeihin, jotka on tuolla pitkin teltan alaosaa. Ja ensimmäinen niistä on oranssi ja kaikki muut niistä on mustia. Ja mä huomasin, kun mä tätä ekaa kertaa laitoin, niin kun aloittaa siitä oranssista, niin tämän pystyy laittamaan vaikka lähestulkoon pilkkopimeässä paikoilleen. Ja tosiaan aloitetaan tästä oranssista ja lattiaan paikalla alta aikayksikön. Käytännössä toi maavaate on tämmönen niin V-muotoinen. Se jättää tonne taakse pienet maakaistaleet, jotka on tarkoitettu kenkiä varten. Eli sit kun ollaan isommalla porukalla liikenteessä, niin tavallaan tässä edes voi pitää just kamiinaa ja kaikkia kamoja. Ja toiselta puolelta voi kömpiä sisälle ja jättää kengät sinne ja sitten mennä tuolle niin sanotulle puhtaalle alueelle. Tuo on tämmöinen V-muotoinen ja siinä mahtuu 2 normaalikokoista makuualustaa molemmille puolille vierekkäin. Eli sanoisin, että tämä on ainakin tämän maavaatteen kanssa ja kaminan kanssa 4 hengen teltta. Kyllä tähän mahtuu kamat ihan kivasti tähän eteeseen. No niin, lähdetään katsoa tätä kaminaa. Ihan yleisesti näistä titaanikamiinoista sen verran, että se käyttöönotto kannattaa tehdä silleen hallitusti. Se ensimmäinen poltto. Kamina kannattaa, kun se kasataan ja poltetaan pesällistä siinä ensimmäistä pesällistä, niin se kannattaa laittaa ihan täysin vaateriin, ei välttämättä käyttötilanteeseen ollenkaan, vaan johonkin tasaiselle alustalle ja polttaa siinä pari pesällistä puita, koska jos se vääntyy se kamina, niin se jää siihen asentoon sit lopullisesti. Eli tätä ei kannata ensimmäisellä kerralla ehkä niin vaikeissa olosuhteissa maastossa polttaa ensimmäistä kertaa. Kuten sanottu, että menee aika pieneen tilaa. Sitten toinen juttu, mikä tuli mieleen, niin jos sä haluat tästä mahdollisimman siistin, niin tää kannattaa pyyhkiä alkoholilla ennen ensimmäistä polttoa, koska tähän palaa kaikki mahdolliset sormenjäljet kiinni sen ensimmäisen polton jälkeen. Mä en tehnyt sitä, mutta jos siitä nyt mahdollisimman siisti haluaa, niin se kannattaa tehdä. Kaikki seinät taittuu tälleen pystyyn ja tässä on käytännössä tällaiset lukkonipsut, jotka laitetaan kiinni. Sitten tietenkin kannattaa varmistaa, että tämä piipun läpivienti tulee tuonne kaminan taakse.
Se mikä tässä kaminassa on tosi makeata, niin tässä on 3 ikkunaa, jotka on tietenkin nyt ihan mun käytön jäljiltä vähän nokisia, mutta tosiaan tässä luukussa on tietenkin ikkuna ja sitten myöskin molemmilla puolella sivuilla. Kun tää kuitenkin antaa aika paljon valoakin sitten pimeämpään vuoden aikaan, niin se levittää sitä valoa sitten vähän enemmän, kuin on enemmän ikkunoitakin. Sitten katsotaan tätä piippua. Kyseessä on siis titaaninen rullapiippu, missä on vähän muitakin osia täällä. Ja samoin tämän piipun kanssa kannattaa olla ensimmäisellä kerralla tosi varovainen. Mielellään 2 ihmistä saisi olla, kun laittaa tätä ensimmäistä kertaa piipun muotoon. Siinä on nimittäin sellainen juttu, kun se on varastoitu tähän muotoon, niin se myös mielellään pysyy tässä muodossa silloin ihan alussa. Ja sitten kun sitä piippua on poltettu pari kertaa, niin siinä on semmoinen vähän niin kuin muisti-ilmiö, eli se muistaa sitten sen piippun muotonsa sen jälkeen. Jos sä sitä yksin yrität tuhertaa ja se menee pilalle, tää ryppyyntyy. Tää on vähän tietyllä tavalla kuin foliopaperi, jos sä alat tätä runttaamaan. Tää on ohutta, tää on tosi kevyttä. Paketin mukana tulee 8 tällaista niin ikään titaanista rengasta. Ne pitää tämän piipun muodossaan. Laitetaan ne kaikki tonne about puoleen väliin ja sit mä alan niitä levittelee tästä piipun molempiin päihin. Eli seuraavaksi aletaan laittaa kiinni piippuu tähän tämmöiseen lähtökappaleeseen, jossa on tämmöiset väkäset ja se saa ruuvattua tuohon kamiinaan kiinni. Se laitetaan näillä tällaisilla säädettävillä pannoilla. Ja täällä on myös tällainen kappale, jonka nimi on Spark Arrestor, eli tää on käytännössä kipinäsuoja. Tässä ei tule mukana kipinäsuojaa tuonne piipun yläpäähän, vaan se on täällä piipun alapäässä. Ja se työnnetään tänne väliin. Ja tässäkin on ideana se, että tätä tuolta teltasta ei tarvitse poistua välttämättä ikinä, jos et sä haluu, kunhan vaan puita riittää. Sä voit tämän kipinäsuoja ottaa irti ja putsata sen tuolla teltan sisäpuolella. Mutta toisaalta mä oon huomannut, kun mä oon polttanut koivupuuta, niin ei tää ihan hirveästi kyllä myöskään nokeennut tää. Mutta tää periaatteessa irrotettavissa ja putsattavissa silleen, että kamiina on ihan tuossa paikoillaan. Eli seuraavaksi laitetaan tää piippu kiinni tuohon lähtöputkeen, eli se käytännössä menee niin päin, että tämä osa tulee ton piipun sisäpuolelle ja sen jälkeen tää panta vaan kiristetään tähän kiinni. Noin. Sitten mennään sisälle laittamaan kamiina käyttökuntoon. Unohtui tässä äsken sanoa, että teltassa on 3 tuuletusluukkua. Yksi oli se, mikä on tuo ylhäällä vastapäisellä puolella kamiinaa. Sitten on 2 tässä etupuolella kamiinan puolella. Tässä etupuolella molemmissa on tällainen ripa, joka pitää ne auki tai sitten vastaavasti niin ne saa kiinni, jos esimerkiksi ei käytä tätä kamiinaa tai ei tarvi tuuletusta muuten vaan. Ja molemmat näistä luukuista, kuten tuo 3:skin, on varustettu hyttysverkolla. Kaminan ilmavirtausta säädellään 2 paikasta. Näytän sen tässä samalla. Eli täällä korvausilma tulee tästä kaminan etuosasta ja tässä on tämmönen nipukka, mistä sitä säädellään sopivaksi. Ja sitten toinen kohta, mikä aikaisemminkin tuli todettua, niin on täällä piipussa tää pelti, joka on nyt täysin auki, rengas pystyssä, niin silloin se vetää kaikista eniten. Se mikä tässä kaminassa on mun mielestä hyvää, on se, että tämä piippu ei ole tässä kaminan keskellä, vaan se on sijoitettu tuonne oikealle puolelle. Tähän saa esimerkiksi, jos tässä niin kohta paistellaan paistipannun ruokaa, niin sen lisäksi tuohon piipun viereen tuohon kohtaan saa vaikka pienen kattilan. On hyvä.
superhyvää. Hirveän nälkä. Kenelle tällainen kotateltta on sitten tarkoitettu? Tämähän ei ole kaikista halvin mahdollinen kotateltta. Tämä on tarkoitettu ihmiselle, joka haluaa kotatelta, missä ei ole kompromisseja. Tätä on jatkuvasti parannettu. Tämä on itse asiassa hiljattain tullut tästä Laavo 6 uusi malli. Mutta kuten tuossa aikaisemmin tuli puhuttua, kun tämä on 30 kiilalla kiinni, niin tämän teltan muoto on aika pyöreä, jolloin se tosiaan kestää tuulta vähän enemmän. Tätä on testattu paljon Norjan puuttomilla tuntureilla. Ja tämä tosiaan ainakin täällä Suomen olosuhteista kestää kyllä kaiken, voi melkein sanoa. Tämä on tarkoitettu ihmiselle, joka haluaa parhaan mahdollisen kotateltan ja mikä kestää vuositolkulla aika rajuukin käyttöön. Alkaa olla kello sen verran, että meikäläinen painuu tästä pikkuhiljaa nukkumaan. Alkaa olla sen verran pimeätäkin. Tarina jatkuu aamulla ja ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Heräsin tossa just vähän aikaa sitten ja laitoin tulet kamiinaan. Alan tässä pikkuhiljaa laittelee aamupalaa, keittelee kahvia. Tää on silleen vaikea video mulle tehdä, koska mä en keksi tästä teltasta mitään paranneltavaa. Tää on mietitty niin hyvin loppuun asti jokaista yksityiskohtaa myöten. Mä tiedän, mä oon lukenut, että Nordtentin ihmiset on kehittänyt tätä ja vertaillut tätä muihin telttoihin ja tehnyt semmosia parannuksia, mitä ne on siellä Nordtentillä nähnyt niin kuin muissa vastaavissa kotateltoissa. Ja ne on lähtenyt niin kuin siitä liikkeelle. Tässä kyllä näkee jokaisesta pienestä yksityiskohdastakin, että ne on mietitty tosi tarkkaan. Mä en keksi tästä kuin yhden asian, minkä mä muuttaisin, mutta se on niin naurettavan pieni, että mä en tiedä kehtaanko mä edes sanoa sitä. Se on tuo ovi- ja hyttysverkko, kun se lenkki laitetaan niiden ympärille tuohon kiinni asentoon, niin se lenkki on pikkasen pitkä, joka aiheuttaa sen, että tuulessa toi saattaa irrota ehkä itsekseen. Se on niin pieni ongelma, että se korjaantuu ihan vaan sillä, että laitat sen lenkin solmuun ja täät siitä. Onko hyvä? Jonkunlaiset loppusanat lienee paikallaan tässä vaiheessa. Toi teltta ei ole välttämättä kaikille tarkoitettu. Se ei ole esimerkiksi, jos olet ostamassa ensimmäistä telttaa, niin se ei ole välttämättä sun teltta. Mutta toi teltta aktiiviselle liikkujalle, joka paljon liikkuu luonnossa kaikkina 4 vuoden aikana. Tossa ei ominaisuudet lopu kesken Suomen olosuhteissa missään vaiheessa. Voit mennä vaikka Lapin avotuntureille sen kanssa, minkälaiseen myräkkää tahansa, noin 30 kiloa pitää ton teltan taatusti tontissa kiinni. Ja kamiina lämmittää paukkupakkasillakin tuon sisätila ihan teepaita lämpöihin. Mä oon itse ihan fiiliksissä tuosta nyt tulevan talven osalta. Näette jatkossakin videoita, kun mä seikkailen ton teltan kanssa, milloin kanootilla ja milloin ilmakanoottia. Mä ajattelin nimittäin kuitenkin meloa talvellakin nyt tänä vuonna, kun mulla on kuivapuku hankittu, niin kauan kuin vaan jäät ei haittaa menemistä. Toi on siinä mielessä turvallisuusvälinekin, että mä saan, jos vaikka kävisi jotenkin huonosti, että kaadun kanootilla tai muuta ja pitää päästä lämmittelemään, niin mikä se mukavampaa kuin kömpiä tommoseen lämmitettyä telttaa sisälle. Kuivattelee kamoja ensinnäkin. Sinne saa tosiaan noin piikkinarut ton kaminapiipun ympärille ja siellä saat kamat kuivaksi ja itses lämpimäksi samalla kertaa ruuat tehtyä tuossa kaminan päällä. Kiitos sulle kun katsoit tämän videon loppuun asti ja laitahan kanavatilaukseen tuolta alta ja se kello päälle.
Ja saat aina tiedon, kun mä oon ollut videokameran kanssa liikenteessä, esimerkiksi tämän teltan kanssa nyt tulevana talvena. Kiitos paljon myös Mekkimies.comille ja Nurtentille tästä testimahdollisuudesta. Ihan loistava tuote, suosittelen kyllä kaikille. Ja mä rupean tästä pakkaa pikkuhiljaa kamoja ja me nähdään seuraavan videon parissa. Kiitos, hei!